nyt Vehanen lähtee. Nyt Vehanen lähtee, 50 sekuntia aikaa jäljellä. Numerot ovat 2-3 tällä hetkellä. Järvinen, ja Järvinen nostaa maalia kohti, ja Järvinen tekee maalin! 43 sekuntia jäljellä. Ja olipa rohkea suoritus. 20-vuotias maalivahti Mika Järvinen nostaa kiekon maaliin. Näitä sensaatiota harvoin nähdään. No siis tällaisessa tilanteessa paineen alla, maalin johto, joukkueen vajaalla ja nuori kaveri. Ja Järvinen mietti, että se ei vain yhden tänään, ei mennyt oikein putkeen. Joo. Aika on riittävästi, se tulee hyvin Hollille. Hän oli varmistautunut, että nyt se lähtee ei näitä liikaa näe. 59-17 maalintekijä Mika Järvinen. Ja kyllähän raumalaisyleisö osaa arvostaa tätä. Kyllä. Saa komeet aplodit niin kuin pitääkin. Kyllä. Siis sanoin jo kerran kaiken. Nuori kaveri, nuori maalivahti ja lähtee tällaisessa tilanteessa tuollaista yrittää ja onnistuu, niin ei ihan joka päivä tällä ei oo.